kyllähän se tietysti silloin kun katsoin tänne jatkojalostushalliin ja sieltä löi tämä savu sankkana esiin ja näkyy valkea, niin silloin tuntui semmoinen voimattomuuden tunne, että nyt sattui pahasti. Tuhopolttaja sytytti Kyyjärven sahan höylämön palamaan 2 kohtaa aamuyöllä joulukuussa 2004. Työmiehet, jotka tulivat tänne sammutustöihin heti silloin, niin heillä joku kommentti oli ensimmäisenä mielessä, että miten käy työpaikkojen. Tuhopoltot aiheuttavat yhteiskunnalle vuosittain jopa satojen miljoonien kokonaiskustannukset. Kyyjärven sahapalon höylämön palossa taloudelliset menetykset nousivat yli 300 000 euron. Tässä nyt on selvästi havaittavissa niin sanottu alkupalon paikka, eli syttymiskohta, ja siinä on tällainen syttymis- eli palokuvio. Kyllä, sen voi suoraan tästä päätellä, ja että tässä on ihmiskäden työtä ollut mukana tässä palossa. Tuhopoltoilla on merkittävä osuus Suomessa maksettavista palovakuutuskorvauksista. Vakuutusyhtiöiden keskusliiton tilaston mukaan vakuutusyhtiöt korvasivat Suomessa vuonna 2003 yli 125 miljoonaa euroa tulipaloja. Ja siitä on arvioitu, että noin 1/3 tästä korvausmenosta aiheutui tuhopoltoista. Vakuutetuissa kohteissa niin korvausmeno on tuhopolttojen ansiosta 40-50 miljoonaa euroa. Vakuutusyhtiöt ovat tehostaneet yhdessä viranomaisten kanssa tuhopolttojen torjuntaa monin eri keinoin. Jos otetaan huomioon henkilöturvallisuus, niin kaikissa seinustalla olevissa jätekatostulipaloissa, ullakopaloissa, kellaripaloissa, kaikissa nämä ihmiset on hengenvaarassa. Ja silloin tähän asiaan, eli tähän sytyttäjään ja tähän ilmiöön kyllä pitää suhtautua äärimmäisen vakavasti. Vakuutuspetosten osuus tuhopoltoista on 5–10%. Vakuutuspetoksen tekijöllä on selkeä tavoite. Perusteettoman vakuutuskorvauksen saaminen. Tosin siinähän voi olla myös esimerkiksi muun rikoksen peittely, jolloin sytytetään myös vakuutettua omaisuutta tuleen ja joitakuita muitakin, joskus jopa kosto, mustasukkaisuus taustalla. Suosituimpia vakuutuspetoksen tekokohteita ovat nykyisin autot. Tyypillinen tuhopolttaja on nuorehko mies, joka sytyttää palaamaan autonsa. Ilmoittaa sen ensin varastetuksi ja joko itse polttaa tai poltattaa. Käytämme termiä auto on myyty tuhkaselle. Vakuutusyhtiöillä on vakuutuspetosten ja tuhopolttojen torjunnassa tiukka tavoite. Meidän pitää kertoa vakuutuksen ottajille sellainen viesti, selkeä viesti, että vakuutuspetos on rikos ja se ei kannata. Vakuutusyhtiöt pyrkivät torjumaan tuhopolttoja myös suojeluohjeiden avulla. Suojelulla pyritään estämään tällaiset tavallaan sytyttämismahdollisuudet. Eli meillä on suojeluohjeen päätarkoitus on poistaa irtaimetavarat seinustoilta, pistää lastauslaiturit kuntoon, suojata niin, että lastauslaiturille ulkopuolisesti ei pääse menemään, ehkäistä jätehuoneisiin pääsy ulkopuoliselta ynnä muuta. Erittäin yksinkertaisia, mutta tehokkaita keinoja. Poistetaan se sytyttämisen mahdollisuus näiltä tuhopolttajilta. Suojeluohjeen avulla etenkin lastauslaiturit, roskahuoneet ja jätelavat on saatu paloturvalliseen kuntoon. Mikäli tämä suojeluohje kytketään vakuutussopimukseen, se on asiakasta sitova ja tiedän jo tapauksia, että korvausta on vähennetty sen takia, että velvoittavaa suojeluohjetta ei ole noudatettu. Tuhopolttojen torjunnan ei tarvitse olla kallis toimenpide. Usein tuhopolttojen torjunta
myös edistää muuta turvallisuutta. Kulkuteitten sulkeminen ja sitten tietysti kameran valvonta olisi tietysti yksi keino. Ja tosiaan tämän varsinaisen päätuotantohallin lukittaminen nykyaikaisella menetelmällä ja ehkä hälytysjärjestelmä siihen, joka hälyttää johonkin. Keinojahan on nykytekniikan tarjoamia keinoja lukuisia.